Viihdytään kotona, kun on hyvin tehty talo. Oulussa Kiulukankaalla on meidän talo ja jouluksi 2015 valmistui. Ja haluttiin semmoinen moderni, tyylikäs talo nykyaikaisella tekniikalla. Talossa on 136 neliötä, 4 huonetta, keittiö plus sauna kahdessa tasossa. Huone korkeus on olohuoneessa ja ruokailtilassa 5,5 metriä ja lisäksi kuuluu vielä autotalli ja varastorakennus. Talo rakennettiin kahdelle aikuiselle eli meille. Siklatalo tarjosi meille suunnitelmien mukaisen ja tarpeen mukaisen toteutuksen. Piirsivät kuvat, hoitivat lupahakemukset, rakennuspiirustukset. Kaikki hoitui samasta talosta. Me päästiin vaikuttamaan kaikkiin ratkaisuihin ja meidän toiveet otettiin hyvin huomioon. Kaikki materiaalit päästiin valittamaan itse, portaikot ja ihan kaikki. Kirvesmiestyöt oli tosi hyviä. Tekivät hyvää ja tarkkaa työtä. Sisustussuunnittelu oli myös tosi hyvä. Maalarit, tasoitustyöt on tosi hyvin tehty sillä, että kun suuria seinäpintoja ne on suorat ja niissä ei ole kyllä huomaattomista. Sitten laatoitustyöt oli tosi hyvin tehty pesuhuoneissa ja muualla. Hyvin helppoa asioimista, sujuvaa yhteistyötä oli. Saimme meidän näköisen talon ja valoisa ja kodikkaan.